No niin, nyt se olisi taas testissä taas näitä chilitestejä. Eli testissä saisi taas chiliä, eli tässä saisi tämän päivän maanantain ateriat taas tossa vähän ruokaa ja vähän leipää ja kahvia. No niin, ruvetaan testaamaan tätä chili. Chilitestissä meillä on taas tämmönen punainen chili, en tiedä yhtään, että onko tää kuinka tulista. Lähdetään maistaan tästä vaan, pikkuinen haukku. Tästä ei ainakaan tullut tulisuutta oikein yhtään. Paprika maistuu. Ei ole tulisuutta, onko tämä joku pilajuttu. Otetaan sitten, missä vaiheessa tässä tulisuus tulee. Tulee sitten tulisuutta. Ei ainakaan viety poltetta. Pieni tulisuus tulee, mutta ei ole kovin, ei tule paljon. No ei tästä nytte. Voisi sanoa, että oli aika surkea tulisuus nytte. Tässä ei ollut hirveästi tulisuutta, että voin sanoa, että joo, pieni polte tulee, mutta kyllä se jää aika latteeksi tää. Tää chili jäi aika latteeksi, että sanotaan nyt 2/5 tälle chilille, että ei kovin häppäinen ollut, että pikkuinen tulisuus sieltä tulee, mutta se on sitten siinä. Joo, semmonen oli chili tällä kertaa ja se tästä lähtee tää maanantai käyntiin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.